Tarkoituksena olisi mennä Mario 1 niin nopeasti läpi kuin mahdollista. Nyt kumminkin mä epäonnistuin kuulla viimeisessä kentässä sit. Katsotaan nyt millain käy. Oi! Loistavaa! Tälläin mennään. Kakkoskenttä kaikista nopeita. No, vähän meni aikaa tässä alussa, mut no. Ja tyytyväisiä voi olla tähän. 4-1. Tää on helppo, tää vaan juostaa läpi. Laitetaan kolikoit matkan varrelle. Tosta lisää elämää, oi. Oi. Lakityö ei meitä ihan kiisaa tässä kentässä. Ai nyt tuli 400, meni vähän turhaa aikaa tommoseen. No, kai se nyt niin kamalaa. Tää nyt ei oo kenttä eikä mikään, tää nyt oitetaan nyt. Siinä. Ei turhaan mennyt aikaa paljon. 8 maailma odottaa. Oi. Tosi ykkönen. Ei mikään vaikea kenttä, mut vähän pitempi kuin muut kentät tähän mennessä ollut. Mut tässäkin juostaan vaan läpi. Hypätään muutama kuukusen yli ja mennään muutama kilpikon alta. Ai! Nyt ei menty alta. Tää oli joskus niin kauhean kiva. Nyt se on vaan este muiden joukossa. Ai, aika hyvin meni. Tää oli joskus vaikea kenttä tää 82, kun se oli näitä luotilassa ei sun muita. Mä nyt vähän hätiköitin tässä näin. No. Ei mikään ollut mikään kauhean mestariluoritus. Nyt ei enää paljon eilen. Muutama vasaraveli ja muutama luotilasse. Huhhuh. Tää on aika... ei nappula pohjaa. Ei ampunut, vaikka piti ampua. Ei nyt niin kauhea, mut... No... Kenttä läpi. Äsken tässä tosi typerä aloitus. Oi katoo. Lentää siitä alusta sinne laavaan, niin kiva. Mä olin nopeampi.
Swimming pool! Mitäs toi tuli tekee tää vetes? Sitä on moni kysynyt. Mä vähän aikaili tos mut.